Sosiaalihuollolle määriteltyjä asiakirjarakenteita on jo 200, ja ne ovat toistaiseksi kaikki luonnoksia. Siitä huolimatta asiakirjat ovat jo nyt hyvin lähellä sitä lopullista muotoaan, josta THL tulee antamaan määräyksen sosiaalihuollon asiakasasiakirjalain nojalla. Ennen määräyksen antamista järjestetään kuulemiskierrokset näistä asiakirjoista. Ja kuulemiskierrokset järjestetään porrastetusti asiakirjapaketeittain, ja niissä kuullaan sosiaalihuollon asiantuntijoita asiakirjojen tietosisällöistä ja niiden oikeellisuudesta ja järjestelmätoimittajia teknisestä toteutuksesta. Kuulemisten palautteet käydään läpi ja asiakirjat viimeistellään. Tämän jälkeen, kun asiakirjat ovat kaikki valmiita, annetaan niistä määräys. Ja sen jälkeen asiakastietoja tulee arkistoida ja kirjata käyttäen näitä määrämuotoisia asiakirjoja.